teki kutvana. Tää helvetti. Kuka täällä oikein pelleilee? Anteeksi. Mutta miksei sulla ole vaatteita? Joku varasti ne. Ja kotiavaimet kanssa. Nyt täytyy vaan toivoa, että Seppo tai Kari olisi kotona. Sepä ikävää. Voiko mä jotenkin auttaa? Asiakas jo. Joo, mene sä vaan. Kyllä mä pärjään. Iltaa. No, mitä sä siinä tuijotat? Ei kun, no onkaan mä nyt ennenkin vähän pukeisia miehiä nähnyt. No niin, varmaan oot joo. Mutta et löylykiuluun pukeutunut. Se on kyllä ihan totta. Ismo kulta, minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia nyt kaikki kyselee sitä? Se nyt on ensimmäinen asia, joka... Onks tää joku uusi pervoharrastus vai minkä takia sitä alkaa alastot No mitä outoa tässä nyt muka on? No hei, tänne on kuule äijillä pukupakko. Sivuun siitä! Kauheeta. Jos sillä Ismolla oli oikeesti joku hätä, mitä vaan virtaa. Tuntuu Laitilalla olevan aika omituiset härät aina.